niin, täällä ollaan sit ja kohti menossa tonne huippuun ja todella mahtava sää ja kaikki muut kivat tämmöset näin, mut no, ei se mitään, pipo pääs ainakin. Mut ei mitään, tonne pitäis kiivetä vielä toikin ylös. Mutta katsotaan, vähän ennakko tuli aikaa sitten, että 14.00 tai 13.50 näyttää kello, mut tässä on aika vähän kuvaskella ja kokeilla noita Finnafaran radioverkkoja ja ihmetellä niiden toiminnallisuutta näin yläilmoista taas pitkästä aikaa ja tutkia sitä ihmeellistä häiriötä, mikä Turun keskustassa on 440 MHz alueella, mutta no, mitään muuta ihmeellisyyksiä. Ihmisiä ei ole paljon ja luona helmassa keskellä Turkua melkein. Ja mitä sitten? Tämmönen kaikki mä oon sit vaan. Tänne puskiin tullaan ja otetaan yhteyksiä. No, reilu 3 tuntia pitäisi olla, mutta katsotaan nyt, kuinka asemia mahtaa olla sitten liikenteessä radiotaajuuksilla. RH6 ja PMR46. Mutta tällaisia. Ihmetellään ja kummastellaan. Kyllä jalat jo hapoilla. Nousua on pikkasen vielä, mutta kyllä kai me päästään tuonne päälle sitten jollain tapaa. Mut juu, ihmetellään taas kerran lisää. Räjäytyksiä on tehty joskus kauan sitten aika paljonkin täällä systeemissä. Ei täällä paljon ihmisenä liikkuva tähän aikaan, mutta mennään katselemaan mitä tuolla huipulla kuuluu ja onko siellä vielä kivimuodostelmaa ja vähän muutakin mielenkiintoista. Mutta näin menee, tässä on Pertta asema ja tuo, tuommoista mäkeä. Äsken tultiin tuolta bussilla, tänne pääsee helovati hyvin. Mutta tonne sit pitäis kiivetä ja tuolla on tuommoinen lautanemainen UFO vesitorni. Ja tuossa kun katsoin, niin 56.61 pysähtyi kännykän oma GPS-pohjainen korkeusmittari, mutta no, sen nyt näkee mitä sit tuolla huipulla näyttää, että saa se oikein viimeisemmän korkeuden sitten käyttöön. Mutta näillä mennään ja ihmetellään. Tonne kun pääsin jonnekin ylös kusolemaan, niin olisi hyvä, mutta tässä olisi radiolinkin tonne, mutta no joo, eipähän sitten sen kummemmin sinne semmosia saa. Juu, no sitten seuraava huippu. Tonne pitäisi mennä ihmettelemään. Hei, huipulla tuulee. Täällä sitä sitten ollaan. Tuolla vuori KP10 ja DK. Tai muuta siinä sitten oli peräs, mutta en muista enää. Mut juu, näkymät on mitä mahtavaa vielä edelleen. Ei oo kasaa laskenut paljonkaan. No, hengästyihän tossa kun mä kiertästyin, mutta tuuleekin sen mukavasti, että ei sen kummempi. Frisbee golfaajatkin päässyt tänne näköjään hittelemään sitten mielenkiintoisia yhteyksiä tai omia prispeitä sitten. Juu, sektori olisi toinut sitten tuolla suunnalla suunnilleen, mistä niitä kusoja sitten lähtee tulemaan. Mutta tämmösiä tällä kertaa ja tuossa tunnin päässä alkaa. No niin, muutama minuutti enää se kalka. Tää sitä ollaan horisontaalisesti ihmettelemässä. Joo, tuolla taustalla sitten näkyy tätä horisonttia, että korkealla ollaan. 21 metriä näytti korkeutta tällä, että mitä korkea paikka on. Että tää 107 oli kartas, mutta en tiedä kuinka tarkka, mutta 21 metriä. Suosittelen tulla käymään kauempaakin. Täällä on mahtavat näkymät, mitä tullut ja kuulostelemaan. Tässä vaiheessa Finnafar 11/20 ja ihminen kyllä 7/20 kuuluisi ja kanava 9 ja sitten 6/20 varissua, mutta ainoastaan hieno linjasta 5/20 vastausta, mutta
simmosia, ihmetellään ja kummastellaan. Joo. Paukku. Ja koko äijä ja pipo päästään, kun sen säällä aurinkoinen sää vielä. En tiedä kuinka hyvin kuuluu, mutta tuuli tulee vähän joka puolelta, mutta rukaa. Mutta lämmäsi näin. Ihmetellään ja kummastellaan. Kohta se alkaa. Vanha maakaatopaikka. Kyllä, tää sitä ollaan. Ihmetellään ja kummastellaan. Ja frisbee-heittäjäkin tuossa käy välillä ihmettelemässä tuolla vuoron meininkiä. Ja tuolla suunnassa on kukkula. Juuruskukkula. Tuolla suunnassa sitten taas on Ruuskon lentokenttä. Tuolla suunnassa sitten on Moisio. Junimaaria. Tuolla suunnassa on sitten Kaarina. Sitten tuolla suunnassa Kosmos tuo näkyy taustalla horisontissa. Tuulee vastaan, joo, että siitä ei pääse kyllä eroa ei millään sitten. Kyllä, mutta kohta alkaa sitten jo. Kello 10 minuuttia vielä tässä sitten. Taas. Ei tätä kauan jää tuossa. Hyvä tuossa, että täällä oli yhteyksiä toki. Täällä on erää. No, katsotaan seuraava käy vähän paremman aikaa. Jos saisi jostain katolista paikan, mihin ei muuten tullut. Joo. Tässä on 3-5 ja viikolla. On käynyt mies ja selkä alkaa olemaan siinä kunnossa, että tämäkin seisoskelu tuolla huipulla aiheutti sen, että alan selkä sitten alkoi rönkkäämään ja tästä hissukseen kävellään kohti pysäkkiä, mutta jalossa on vielä tuntua kumminkin, mutta katsotaan kuinka kauan täällä mäellä jaksaa käydä vielä. Käyrä sitten viereen, joo. Mutta tällä sitten. Joo. No, tästä joku video tulee sitten aikanaan tuonne internet-ihmisen YouTube-maailmaan. Joo. Tuolta sitä sitten tultiin. Jossa tuosta taustalta näkyy. Rankka on mäki, mutta alaspäin pääsee paremmin. No mitä tos nyt katto tonne noin, missä on tuo lautane ja sit sieltä näin tonne kuntopolku sitten, juu. Ei tuu vettä. Tuuli kyllä senkin näin, mutta aina korkealla paikalla tuulee sen verran. Mutta eihän kai se mitään sen kummempia sitten, joo. Että pippo ja hanskat oli hyvä. Radiotkin sai viilentyä ja sitten rahokuuskasi ja PMR, mutta ei ollut PMR-kanavilla kyllä mitään muuta. Mutta olikin se kyllä jättää, että täytyy varmaan mennä tonne kympistä ylöspäin sitten puhulimaan seuraava kerran. Mut joo, niitä kapuloita kun ei oo paljon vielä markkinoilla, mutta samanpa tuo, millä halolla sitä huutelee täällä metikössä. Ottaa kiven kättä ja heittää sen vaikka. Harrastus on harrastus ja se maksaa. Valitettavasti.
jopa kävelemme. Kengät kuluu. Mutta miettikää. Kapuloita on, mutta ei se WebSRD-kuuntelu, jos te tiellä tietokoneiden takana kuuntelette näitä radiotaajuuksia, niin. Ja häiriöitä metsästätte. Niin luonto, liikunta. Miettikää. Ai niin, se tietokone ei kyllä sitten loppujen lopuksi eristä sitä verenkiertoa, vaan liikunta. Mut sen tietää, mitä siinä käy. Mitä mä tässä höpisen sen kummemmin. Mä en ole sieltä helvettiin.